No niin, moikka moi. Se olisi taas uutta videota tulossa, niin ajattelin, että kun syksy tekee tässä näin kovaa kyytiä tuloaan, kuten kuvasta näkyy. Vaahtero hyvin pudottanut lehtiä ja ei oikein tällä jalalla sitten tosiaan haravoida pysty pahemmin, niin jotenkin noin lehdet tosta täytyisi talvea ajatellen saada sitten pois, niin mulla on tommonen puutarhatraktori tai miksi sitä sitten haluaa kukin kutsua, niin semmonen mielenkiintoinen viritelmä siinä tehtynä, niin jos sen kanssa sitten vähän sais lehdykkää silputtua, niin jos se sitten talven aikana vähän maatuisi ja lannottaisi niin mennään kattoo vähän miltä se näyttää. No niin, tämmönen kapistus tässä sitten kyseessä olisi tämmönen vanha rotisko, joku, mitä tää nyt on 5 vuotta ollut, ja heti kun takuu päättyisi, niin alkoi kaiken maailman viat, ja nyt kun toi leikkaus tässä ollut, niin eipä paljon ajalla pystynyt, niin kuten kuvasta näkyy, niin sammalta jo kasvaa ja muska on päässyt vähän kertymään, ja tässä on tämmönen hieno tarinakin, kun tästä puuttuu tosiaan toi kokonaan startti, ja se löytyy tuolta konepellin välistä laitettuna kuin semmonen kiriste muoviosa, kun tuohon tulee, että se saa tuohon katteesta läpi tai muovista läpi ja pysymään siinä, niin jonnekin sen onnistuin kadottamaan ja totesin, että tonne se sitten varmaan täytyy asetella se sitten. Ja sitten tässä on tämmönen mielenkiintoinen starttiakkuviritelmä, kun tässä on tosiaan se joku sähkövika, en nyt muista mikä se oli, mutta velipoika nimimerkillä Petrol Bain tähän sitten asensi tämmöisen erillisen starttiakun ja johdotti sen tuolta. Ja sitten tämän kautta laitetaan masinaa käyntiin, ja tappokytkinkin tässä teki tenän, eli tähän ei sammu sitten itsestään, kun tästä kyydistä nousee, niin sieltä sitten vedettiin, tai hän veti ohituskytkimen, joka sitten löytyykin tuosta, mistä sitten painetaan, kun halutaan ajo lopetella. Tässä on tämmöisiä hienoja patenttiviritelmiä sitten tehty. Ja tosiaan sekin vielä, että tästä puuttuu kokonaan ajoakku. Se oli tossa viime talvena tuhoutunut, että oli sen verran kylmä. Eikä ollut sopivan lämpimässä tilassa tämä sitten, niin se tästä puuttuu, mutta sekin järjestyy ohittamalla se kaapeleilla, että katsotaan kohta vähän, että lähteekö tää nyt vielä käyntiin, mutta tämmöisestä hommasta kyse, niin on nyt jonkin aikaa tässä seissyt, niin mahtaako enää lähteä käyntiin. Katsotaan. No niin, nyt on kaapelit napattu tosta, niin aletaan vähän kytkemään niitä paikoilleen. Laitetaan miinukseen ja plussaan luonnollisesti, ja sitten vaan penkkiä ylös ja sama homma tänne. Katsotaan sellainen hampaat on suma yhdellä kädellä noin. Sitten vielä plussa kiinni. Se olisi siinä. Heitetään tähän pois tieltä, niin saadaan toi penkki paikoille ja köny tästä paikoille, ja sitten vähän ryyppyä annetaan ja
saataisiin toi käynnistyskaapeli tuolta. Eli annetaan vähän plussaa sähköä ja katsotaan. Tappokytö unohtuu pois päältä tuolta. Se täytyy vielä könyytä tosta noin, niin painetaan se noin ja josko se sitten antais sitten se käynnistää taas. Sitten katsotaan vähän, miten leikkaaminen sujuu. Ainakin hetkessä lähti päälle. No niin, ja katsotaan sillä vähän demoa alemmas ja katsotaan miten se lähtee sujumaan toi lehtien leikki. Kasat häämöttää ja tietokset takkuun. Noniin, aika hyvin. Sitä sai siistittyä, että tietty vielä jäi paljon leikkaamatta, mutta tämmötti nopeasti ajatun hyvin. Tonne nyt sitten lehdet asettus puun juurelle ja maatuilee siellä ja paljon vielä lehtiä tulossa, niin täytyy tää tietenkin vielä tää projekti vielä toistaakin myöhemmin, mutta nyt ainakin sain isoimmat kököt siitä sitten pois ja vähän siistimmäksi pihan, niin on kivempi sitten olla, eikä tarvinnut haravun varressa kauheasti sitten roikkua, niin
kivempi tällä tavalla. Ja kiva kun katsoit tämän videon ja toivon mukaan tykkäsit ja pistä ihmeessä kanava tilaukseen, jos siltä tuntuu, ja kommentoi alle, jos on jotain, mitä tulee mieleen, mitä voisi lähteä kokeilemaan tai muuta vastaavaa, niin katsotaan mitä seuraavalla videolla sitten taas meikäläinen tekee. Kiitti ja moi!